No niin. Tässä ollaan täällä Hietsussa ja ihan kiva fiilis. Tää on Hietalahden palvelukeskus. Asuntoa. Joo, täällä on Paul asunut myös tuolla alakerrassa. Ja se oikeastaan niin kuin kesällä jo Paul sanoi, että hei, että nyt pitäisi lähteä sinne Hietsuun, että siellä asuu niin kuin Suomen kaikista huonoimmassa asemassa olevat ihmiset. Että Heidi, että sinne on pakko päästä. Ja me päästiin. Joulu ennen tultiin ekan kerran ja nyt on meidän toinen vierailu täällä. Ja me ei nyt viittää kauheasti tässä muuten kuvata, mutta täällä on käynyt noin 80 ihmistä syömässä ja me ollaan tarjottu näille ihmisille tää ruoka tänään ja sit me ollaan tuotu tänne vaatteita ja niin, mitä? Leipää, jotain ruokaa. Kaikki on tärkeää. Sitten mä oon puhunut tossa lyhyesti Jumalasta ja Jumalan rakkaudesta ja miten ihan jokaisen ihmisen elämä voi muuttua. Me luotetaan Jumalaan, niin Jumala tekee ihmeitä. Kyllä. Tuleeko Pauli mieleen? Kerro Pauli siitä, kun me oltiin Ruusulla. Mitä sä just sanoit, kun silloin kun tulit ensimmäistä kertaa, niin mä koen semmoisen herätyksen. Mä ajattelin, että eihän ihmiset voi olla noin kilttejä. Mä en oo tottunut siihen, että ihmiset on kilttejä. En oo. Niin. Mun asenteet muuttui silloin, kun te oikein ensimmäistä kertaa. Ja se oli jännä, kun tuon Ruusulan kadun henkilökunta sanoi mulle, että hei, et varo sitä Paulia, että se on ihan mahdoton. Se on niinku talon mahdottomin tapaus. Et siihen et tuu saamaan mitään kontaktia. Ei pidä paikassa, ei pidä. Elina puolesta mua. Ei, mutta siis totuushan näyttää, että se ei pitänyt paikkaa. Ei, en mä ikinä siis Paulhan on niinku todella hyvä sydäminen ja niin. Mä en tajua mutta kyllä mä ymmärrän syyt. Mä en oo mikään paha ihminen enää, sanon näin. Niin ja se lähti oikeastaan se ystävyys siitä, kun Paulilla on tuolla rikosrekisterissä asia, mitä mä en tässä ehkä viittis sanoa, mutta älä kerro. Kumminkin on istunut ekan tuomionsa elinkautisena ja oikeastaan se lähti siitä se puiminen, että voiko ihminen saada kaiken anteeksi. Eikö se ole niin? Joo, se on ikuisuuskysymys. Niin. Mutta Raamatun mukaan ihminen voi saada kaiken anteeksi. Okei. Sovitaan näin. Okei. Hyvä. Cut.